Tuolla takana häämöttää talo. Siellä katolla on 300 metrin päässä tukiasemat. Kävikin sitten puhelinmyyjän luona Itäkeskuksessa kysymässä, että onkohan meillä 5G:tä täällä. Hän näppää ruudulle ja sanoo, että kyllä, onnittelen, teillä on todella hyvät kentät siellä. Kerron, että olin käynyt mittaamassa naapurissa ja siellä on tosi suuret lukemat, niin hän tuumaa, no, sehän oli ystävällistä, että autoitte naapuria. Hänellä on sitten hyvä 5G-yhteys. No nyt katsotaan mittarilla tätä tilannetta. Mittari on tapissa. Laitan tuohon kupariverkon eteen. Ei tapahdu mitään. Laitan magneetteja eteen. Ei tapahdu mitään, mutta käännä magneetti toisinpäin. Kenttä laskee. No se tarkoittaa, että se on polarisoitu lähete, joka tulee tuolta. Niitä voi suunnata ja keskittää haluttuun kohtaan. Tästä ovesta puoli metriä sivuun täällä ei ole enää mitään. Katsotaanpas nyt klassista konstia. Siis mittari tapissa. Laitan tinapaperia siihen. Pelkkä tinapaperi. 95 senttiä. 10 metrin rulla. Ei tule kalliiksi eristäytyä näiltä kentiltä. Rautakauppaan vaan ja ostamaan tinapaperia.